Agdenille. Agden löytää Courtney Alexander. Samara Curtis siinä nimenomaan syyllistyy askel rikkeeseen, mutta Samara Curtis ei! Trent Buttrick, terve! Ja kautta antaa tai laittaa pallon kunnolla ilmaan. Buttrick vastaan alainen Buttrick. Tukiala varassa onnistuu ja virkkaupa päälle. Patrick edelleen pallossa ja hyppyheitto häneltä sisään. Jolla kaikki Courtney Alexander toisen käsialaku. Patrick hakee loistavasti tämän riiston ja käy lyömässä Cobrat johtoon. Vinolta näyttää sitä, se myös on. Levypallo pomppaa Curtisille. Curtis pystyy. Buttrick loppuun asti. Inistää häntä pelapallo Adamulle. Ja erinomaiset kädet tilanteessa. Buttrick toiseen kenttäpäätyyn. Buttrick, Nikkanen. Ja Nikkarinen, nimenomaan Lassi Nikkanen riistää, mutta on vähän flake. Avaa pistetilinsä myös tähän otteluun. Nyt on sitten Buttrickilta erinomainen katko. Riisto, ajo 2 pistettä ja vapari päälle. Kovia suorituksia puolustuspäästä, kuten tässä. Ogden tarjoilee ja Buttrick lämää pallon sisään. Palloa pyytää sisään Buttrick vastaan Heinonen. Buttrick lähtee peruttamaan ja hyödyntää Vesa Heinosen tai Buttrickin vapautumista. Buttrick haastaa Marshallia päätyyn. Buttrick pyörähtää ja viimeistelee. Buttrick. Antaa viereen ja Alexander. Ei pääse Innamaan ohi. Buttrick uudestaan. Innamaa ottaa hänet syliin, mutta Buttrick pojuttaa Innamaan syrjään. Ja hyvin yli pelaa Buttrick. Olipa heikko syöttö Adamulta paikalleen seisovalle Marshallille ja vilpas aika lisä, kun Cobrat siirtyy johtoon. 26. Aika harvoin nykykoriksessa ihan paikallaan olevalle pelaajalle voidaan syöttää ja 1-5 palloskriiniin Nikkanen lopulta haluaa. Samaa hyökkäystä, mitä muodostaa muun muassa Seagulls juoksee transitionissa, kun Buttrick lähtee ajoon, pistää hienon syötön niskan takaa Buttrickille. Buttrick nostaa 2 pintaa. Liikekeelelle kääntää Granlundille. Granlund takaisin Liikekeelelle korjaa kohti hänet kuitenkin Buttrick. Kateja. Kenttäprässi ottaa Trent Buttrick ilman teille. Courtney. Pittinen. Buttrick aivan vapaasti loppuun saakka. Tää Puittisen palloskriinin palauttaa takaisin Curtisille. Buttrickin 3 pisteen heitto. Pyörittelee päätään, että mitäs kävikään. Buttrick haastaa pöllää. Oikean käden layupi on hyvä. Puolustuslevyn nappaaminen Riikko. Onka hyökkää vastaan. Hieno löyty Weisenberg, mutta upea. Marshall. Hyvin pysyy Marshall edessä, mutta sitten nukahtaa Donaldson. Ogden, no nyt onnistuu Ryan. On nyt kuitenkin Ogdenin käsissä. Tuomala vapaana kolkin takaa, se ohi. Patrickille tippuu tuo levypallo. Törmäävät Curry ja Joselin keskenään. Aika pahasti Curry jää keräilemään Patrickin 3 pisteen heitto kulmasta. Onnistunut 3 pisteen heitto odottamaan, kun Patrick hyökkää kohti koria ja viimeistelee Pias Jokela Kouvolta palaa takaisin kentälle. Nyt siitä aika keskeltä haetaan palloa ja Karinen selän takaa Buttrickille. Buttrick jatkaa pallon eteenpäin ja hieno liikkaus Buttrick. Buttrick lähtee painamaan kolmosta. Tylyttää. Nikkarinen Alexanderin korkea palloskriini, pallo Patrickille, jota ottaa johtoasemaa. Buttrick pelaa ulos. 3 ilmaa ja Patrickilla. Patrick pyörähtää päätyrajalle, Brown ottaa sen pois. Uudelleen harhautus ylös. Ja pitkä Buttrick. 4-5 paikan palloskriiniin. Siinäkin Payne on kovin matasi myös pelin. Buttrick tuomalla leikkaa. Buttrick poraa peittiin. Ja loistavasti löytää vielä vasemman käden. kulma. Siellä on aikaa. Ja Lehtoranta. Curtis. Buttrick vahvasti korille ja pallo tuki. Nyt oli sellainen suoritus kyllä, että huhu. Agden. Buttrick kolmonen ilmaan. Kolmonen pois! Mutta Lehtoranta siinä kokeilee vähän kevyillä jaloilla mennä nurin. Maine ja Buttrick ottavat yhteen. Nikkarinen saa kovaa pallollista painetta siinä, mutta hyvin. Nikkarinen ylläpitää kuljetustaan. Trent Buttrick
haastaa Jeremiah Woodia ja viimeistelee hienosti. Greeni, Patrick, Ogden. Kaksikko screenailee toisiaan. Patrickin 3 pisteen heitto omasta kuljetuksesta. Rymistynyt oli hieno high-low peli. Patrick korin alta, ei Patrick vielä. Patrick kori hyvä viidenkaupan päälle. Kolmasta koriin. Curtis. 3 sekuntia hyökkäysaikaa. Patrick. Syöttö vielä Alexanderilta. Vastaan Nyman. Patrick. Murjoo itsensä kahteen. Nikkarinen erinomaisesti Jokela tuon syötön katkaisee. Pallo kuitenkin Patrickille. Ja hyökkäys tässä hetkessä. Löytyykö sitten Patrickilta avaimia? Aika näyttävät. Sinne avaamaan laitetaan. Tuomalla Patrickille. Patrick Alexanderille. Alexander nostaa Ulos. Tuomala puolustuslevyt. Nikkarinen hyvä syöttö Tuomalalle. Patrick. Ja pallo läpsäisee Alanen raudan päältä pois. Mutta jatkotilanteessa Patrick hoitaa homman.